Kerran. Sulla tulee harskaa muistoja. Nauhoittaako tää? Muistaja. No. Kyllä. Kuvataan mun kamera. Ei sun muista. kameralla. Siinä on aika monta kameraa. Se ei oo kiva, jos se sun kamera. Eikö venä? Se on väärinpäin. Sitten taas aina kun se menee diskoon, niin se on sinne värätäkoon. Mikä sua ärsyttää? Mikä ärsyttää? Mä tiiä. Noniin. Kun siitä pääsee diskoon, niin se on se... Ei mitään. Ei kuunnella se lante pitää liikkua. En mä osaa liikuttaa sitä. Osaa. Kunnolla niin, kunnolla. Vedä se. Kärvämies. Neppa, vedä se ihan... Ai Riittäis vittu, mä ihan... Ei riitä! Tälleen. Mä niinku näitä, kato. Vedä ihan täyttä, silleen jäykkänä. Ei näin. En mä osaa vetää vittu, ota tää vekki, tää on vittu perseestä. Ota tää vekki. Sä naurattanut Tule. mua aamulla. Ai vittu tää. Tää on vittu hyvä. Poista se. Toinen, laita. Sä turpailet pois. Ei. Ei, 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 se on. Kela kun me huomenna katsotaan. Vittu